valkosyötä on joulu. Ei tässä enää kauaa nukuta. Että nyt menee jo. Nyt ei tää keretä nukkua enää ollenkaan. Että nyt menee jo niin tiukoille tämä homma. Että sulla jo polttaa niin kovasti, että se voi olla kuule näin hyvin. Piimäjuustoahan me tehdään. Niin, nyt tehdään piimäjuustoa ja sinne rikotaan muutama muna. Joku voi jo ihmetellä, että mitähän sanotaan munia hakkas tossa. Joo, montako munaa me laitettiin? 2. 2 munaa, joo. Ja sitten me lurautetaan sinne litran verran piimää. Onkin aika yksinkertaiset ohjeet tässä. Tekotapa onkin sen kinkkisempi. Niin, se on sitten semmoinen, joka vaatii taas sitä isoäidin taitoa. Niin, ajat ja lämmöt ja... Niin, tässä pitää olla niin kuin vähän kemian maisterin oppeja. Että saadaan semmoista pehmeätä murakkaa. Se murakka-sana on nyt tullut mulle mieleen. Onko sun mielestä se huono sana? Se on hyvä sana. Joo, kiva. Elikkä se on nyt siihen vatkattu. Ja sitten meillä on sellainen tilanne täällä, että me olemme täällä vahtineet maitoa. Elikkä vahtineet maitoa, se tarkoittaa sitä niin, että maidon pitäisi täällä sitten olla melkeinpä kiehumapisteessä. Otapa se mela pois, katsotaan nouseeko. Joo. Se ei taida ihan vielä. Me voitaisiin oikeastaan panna siinä rusinat kuule välillä tonne soppaan. Odotetaan tätä maidon lämpenemistä vielä, niin sä voit heittää tonne viereiseen kattilaan rusinat. Meillä tulee rusinat soppaa. Mutta laitetaanpas mehua vähän ensin. Kato, saadaan vähän väriä. Rusinasoppa on niin olminväristä muuta. Mitäs mehua sulla siinä on? Tää on ihan herukkamehu. Nyt tulee oikein kunnon joulusoppa, kun sen tulee tuonne pohjaväri. Ai kun se on nätin. Tää voi käyttää musta herukkaa ja punaherukkaa. Ja... Tuossa nyt on rusinasopa, ne turpoo siellä kun... Joo, ja sitten oliko sulla mitäs mausteita sä oot meillä? Kanelitango meinasin laittaa. Ne saa vähän aikaa kiehua. Kanelitango? Joo. Odotapas, sehän onkin aika ovela juttu tuo kanelitango. Kato, nyt ei... No täällä on... Otapas sieltä kuiva, näytetään oikein. Se on tommonen kiva juttu tuo kanelitango. Se on tommoista puunkuorta. Joka on kiertynyt vähän. Joo. Onko näitä käytetty kertaakaan vielä? Ei. Mutta nehän kannattaa tuolta ottaa sitten talteen. Ja huuhtoo ja kuivattaa. Sitähän voi käyttää loputtomiin. Sitten kannattaa panna tuonne uuninpannulle kuivamaan. Niin, hellan reunalle kuivamaan. Joo. Nyt tässä maitokattilassa meillä oli tilkkanen vettä ensin kiehautettu ja... Niin kuin maitoruuki yleensäkin täytyisi laittaa. Niin. Se liian kuiva kattila, niin se on sellainen niin, että se tahtoo ottaa niin kuin pohjaa helpommin maitotuotteen. Mitä se tuntuu? Tää on kuule nyt ihan siinä, että se on 90... Se on hiina ja hiina. 96,5 astetta. Ai, se oli noin. No kun kysyit kertaa. Tää on varmaan mittari sun. Joo, eli sä voit pikkuhiljaa ruveta. Lirutetaan se tähän pintaan. Niin. Joo. Kaatelet siihen ja mä sen verran vaan pohjatta koplaan, että vielä teen semmoisen varovaisen liikkeen. No nyt se alkaa nousemaan. Niin nähdään tuohon kameraan tuollainen kuva, että mitä siinä pinnassa on. Mä teen semmoisen... Se lähtee siihen heti kypsymään ja herottumaan. Joo. Se herottaa tuo piimä. Tuo oli talouspiimää. Heti tulee niinku ihan noin varoa. Tää on nyt ihan selvä. Odotas, katsotaan, että se nyt pitää tulla semmonen... Odotas nyt nää ihanat kokeneet piimäjuston tekijä emänät sanoi, että kun täältä kurkistaa ja kun se herää rupeaa olemaan melkein, kun pikkusen aikaa vielä annetaan olla. Kerran poksahtaa ylös. Olikohan meillä tuo piimä liian kylmä, ja sekin olisi kato oikein sitä kunnon huoneen lämpöstä, niin tämä operaatio on... Tämähän on onnistunut. Niin, mutta me luetaan sillä aikaa resepti, kun se kamera seuraa sitä kuvaa tuossa, niin jotta piimän syntyä. Me kerromme teille, että meillä oli 3 litraa maitoa, tavallista kulutusmaitoa, ja sitten meillä oli litra piimää, jonka joukkoon oli vatkattu 2 kananmunaa, suolaa tämä sitten ja niitä mausteita. Nyt se perinteinen piimäjuustohan on pelkkää tätä heraa sitten siivilään otettuna, mutta sitten monet, kun ne otetaan täältä siivilään se 20 minuutin kuluttua sitten, kun se on tuohon vetäytynyt, niin sitten siellä laitetaan yrttejä ja toiset laittaa valkosipulia, kuka laittaa mitäkin. Me tällä kertaa laitetaan pelkkää suolaa. Kuule, nyt se alkaa olla sen verran kirkasta tuolta tuo vesi. Joo, nyt vedetään tää sivuun. Siirrä sivuun. 15-80 minuutiksi. Ja miten se rusinasoppa? No tämähän tulee. Oliko siinä, maistapas sokeri siitä, se voi olla, että se on ihan sopivan makeata tuo, me tykätään semmoisesta vähän happamesta. Oliko tässä yhtään sokeria? Pelkkä vesi. Ei. Lipeäkalaa kun syödään, niin tollanen hapan kiisseli on ollut perinteisesti silloin jälkiruokana. Monet tekee ihan karpalokin. Minä vähän laittaisin sokeria. No sitä oli kuule tuolla sitten. Joo. Ja oliks meillä tälle rusinasopalle minkäänlaista ohjaa? On. Joo, täällä on 2 litraa vettä, otetaanpas tämäkin ylös. Ja sitten oli 2 desiä punaherukka mehua. Ja sitten sellainen vajaa desi sokeria. Ja 1 kanelin tanko, juu. Ja rusinoita pantiin 3 desiä.
Oli siinä se varmaan. Joo. Ja sitten me varataan vielä lopuksi, kun se tuo saa tuolla kiehua. Miten kuivia nuo rusinat sinun mielestä on? Ei ne ollut kuivia. Että jos oli 10 minuuttia kiehua. Kyllä niin riittää. Joo. sitten me varataan sinne ruokalusikallinen perunajauhoa ja sitten 1,5 desiä. Oli siinä varmaan enemmän. Kun se on 6 ruokalusikallista. Niin joo. Että ei se noin iso määrä tai tulla ruokalusikallista. Hyvä. Me jäämme odottamaan sitä hommaa, mutta me ei odoteta sitä sen kauemmin, kun vaan nyt alkaa joulu kaatua niin päälle, että nyt täytyy olla kinkku kohta uunissa. Ja kinkku on ollut suolassa, karkeassa suolassa. Me tehdäänkin kuule että me avataan se pussi siitä ihan tästä päältä, niin saadaan ne suolat siitä pois. Sitten siirretään ne nätisti, raaputetaan se suola siitä. Tässä ei nimittäin hirveästi ollut suoraan, niin otetaan tää suola tästä pois ihan näin. Just joo, otetaan tänne pussin pohjalle se suola. Tää on tämmönen lapakinkku. Tää on tällainen lapakinkku. Ollut puhettakin jo tässä. Joo. Ja nyt kun te lähdette sitä kinkkua, jos teillä vielä on joulukinkku, hyvät ystävät, kylmässä, niin ottakaa se, jos yöt laitatte sen uuniin, niin, tai aamulla laitatte uuniin, niin kyllä on nyt syytä laittaa se ilman muuta jo huoneen lämpöön. Että se semmoinen isompi kinkku varsinkin. Tämä meillä oli kylmiössä tämäkin. Täällä on nyt suolavettä täällä pussin pohjalla, joka otetaan pois ja napataan tuo kamarapuoli ylöspäin siitä. Noin, mä laitan tämän tonne. Tämähän näyttää hyvältä. Toiset tekee tähän sitten ristikkoa tähän kinkun pintaan. Niin, joka aukeaa sitten. Niin, aukeaa ristikoksi. Se on aika kivan näköinen. Sitten niihin liittymäkohtiin neilikoita. Niin, se maustaa sitä. Ja koristeita. Joo, ja jos pelkäätte, että teidän kinkku ei ole tarpeeksi suolaantuna, niin taikka uudelle vuodelle, kun teette kinkkua, niin pistäkää siihen reikään ja työntäkää sinne sitten suolaa. Mutta meillä tämä nyt oli semmoisen reilun 25 tuntia suolassa tämä. Ja näin me otetaankin, katsotaan mitä meillä on täällä uunissa. Täällä on kaikki se, mitä oli odotettu. Tehdäänpä semmoinen vaihtokaupa. Uunipuurohan meiltä tuli täällä. Se lämmitettiin täällä ja nyt pannaan kinkku. Siellä on 100 astetta meillä tuolla. Minä voisin surustaa nyt tätä meidän rusinasoppaa tässä. Ai niin joo, rusinasoppa alkaa olla kuule siinä vaiheessa, että... 4. Ja me voidaan samalla kurkistaa, miten tämä herää on. Tää Patakakkonen on sellainen ohjelma, että täällä ei niinku puskua näytetä. Kattokaapa, miten ihanaa herää. Se on todella hyvä. Tossa näkyy nyt tuo keltainen väri, pitää olla just tollasta tuo liemi ja sitten tämä hyytynyt kökkö. Se on myös hyvä sana tuo kökkö. Kökkö on hyvä, joo. Mulla ei ollut vettä tässä nyt, mutta minä suurustan tämän kohta. Joo. Mutta otetaan kuule puuroa täältä sitten. Jätetään vaan kaneli makuntumaan sinne. Joo, ja se saa kiehua. Nyt minä haluan vähän puuroa. Jaha. Haluatko sinä? Uunipuuroa, ohrauunipuuroa. Joo. Tätähän kannattaa sitten aattoaamuksi tehdä. Nimenomaan, ja nyt me tehdään tähän teille reseptikin tähän puuroon Niin, elikkä nyt hyvät joulun valmistajat siellä. Me toivomme hartaasti, että jouluaattona on valmis ruoka aamupäivällä. Karjalassa päin tehtiin niin sanottua aattolohkoa. Siellä isännät kävivät merenrannalta kolkkaamassa kalan. Matikka tai kallo, mikä nyt siellä jää alla uikas. Minäkin olen ollut kolkkaamassa matikka. Uitko samalla reissulla? Toisella. Ai toisella reissulla. Innostuit liikaa? Joo. Hyvä. Löin niin iso avannut, että putosi. No menikö kalakarkuun? No ilman muuta. Se säikähti vedenneitoon. Sirkka vedenneitoon. Niin, sano muuta. Kumisaappaat ja lasku. Hauska ajatus. Joo. No nyt joka tapauksessa niin se jouluaattoruoka niin voi olla uunipuuroa. Te laitatte litran maitoa ja 1,5 desiä rikottua ohrasuurimoa uuniin. Ja sitten se aattolohko siellä Karjalassa oli tosiaan sitä kolkatusta kalasta. Siihen oli pantu perunaviipaleita, niin kuin mekin teimme tuossa kraavilohen ruodoista. Tehtiin sitten sellaista laatikkoa vielä jälkikäteen. Tämä kannattaa laittaa semmoisen mietoon lämpöön tämä puuro sitten yöllä vaikka. No, sama lämpö kuin sekin. Niin, 80 astetta. Tai 100 tai mutta ei enempää. No nyt meillä on tässä vettäkin jo, niin nyt suurustetaan tuo soppa. Siinä oli semmoinen 1,5 desiä tai 1,5 vettä ja 4-5 ruokalusikkaa. Joo, tai 6 oli ohjeessa, joo. Jos on 2 litraa vettä, niin silloin sitten tulee ihan kiva. Minäpäs otan tällä lusikalla. Tämä kanelitango voi taas täältä ottaa pois. Anna mulle se. Nostapa pystyyn, niin mä otan. Kato, onkin liukas. Mä panen sen tänne kuivamaan, minne luvat. Joo.
Eli tämä liemi kiehuu nyt ja sitten me valutetaan tähän tätä suurusta ja sekoitetaan. Taisi tulla jo vähän liian sakka. No ei tule, kyllä soppa käy. Katos, eihän me olisi luvattu. Luvattiinko me soppaa? Joo, kyllä me on sopaksi. Kyllä tämä sopaksi jää kuule. Mutta ensi kerralla meidän täytyy muistaa, että puhutaan jälkiruuasta. Tuleeko kiisseli tai soppa tai mehukeitto tai... Kyllä tämä tästä sopaksi tuli. Niin. Joo, sitten sinä kaadat sen tuonne meidän maljaan ja... Tässä onkin sitten syöntikuntoista keittoa. Noin, sitten meillä on täällä tämä itse juusto ja tämä on nyt seissut tuossa liedellä hartaasti ja pitkään. Katoppa, kun on hyvin ero. Joo, nostelepa sinä sitä tonne, niin minä ripottelen sitten. Tämä voisi panna suoraankin jo tonne vuokaan, mutta me tehdään nyt sillä tavalla, että kun sitä nostellaan tuohon siivilään, niin ripsautetaan sinne pikkusen suolaa väliin, niin me saadaan siitä semmonen tasaisempi. Nyt tää suola pitäisi olla mustaa, että näkyy kuinka paljon sitä menee. Mutta antaa kyllä se nyt tässä olla. menee ihan hyvin tän. Noin. Tällä tavalla. Tämä on nyt sitä meidän suolallista.